Syvällä se on nainen huutaa, go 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 go, yök yök yök, se tulee ylös hui. Mikä se oli? Se oli syvä kurkutus, ja kun se on syvällä kurkussa, kulli painaa ikenin asti. Ja tunnet kuinka möhkälemä haloukkuun katoaa. 100 oksennus pärähtää, mutta maku suuhun kuuaudeksi jää. Hupi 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 nekrut hyppii kullissa, pupunen olet. Se on nainen huutaa, go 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 go, yök yök yök, se tulee ylös hui. Mikä se oli? Se oli syvä kurkutus, ja kun se on syvällä kurkussa, kulli painaa ikenin asti. Ja tunnet kuinka möhkälemä haloukkuun katoaa. 100 oksennus pärähtää, mutta maku suuhun kuuaudeksi jää. Hupi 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 nekrut hyppii kullissa, pupunen olet.